Lappeenrannan kaupunkikierroksella pyöräilijät pääsevät nauttimaan Saimaan upeista järvimaisemista, kokemaan sataman elävää tunnelmaa sekä tutustumaan linnoituksen kiehtovaan historiaan. Reitille lähdetään Lappeenrannan matkakeskukselta, josta on näppärä vuokrata pyörät kaupunkikierrosta varten. Pyöräilyreitti kulkee kauniissa järvimaisemassa rantaraittia seuraten kohti Rakuunanmäkeä ja sen yhteydessä sijaitsevaa muinaisrantaa. Alue on aiemmin ollut Rakuuna-rykmentin ja ratsuväen sijoituspaikka, mutta nykyään 1800-luvun lopulla rakennettuja punatiilikasarmeja pääsee ihastelemaan kuka tahansa. Matka jatkuu Lappeenrannan linnoitukselle, joka on kaupungin merkittävin historiallinen nähtävyys. Linnoituksen muurien sisäpuolella voi tutustua mielenkiintoisiin museoihin ja tutkia paikallisten käsityöläisputiikkien värikästä tarjontaa. Kannattaa myös ehdottomasti nauttia Kupponen Suomen parhaimmaksi tituleerattua paikallista kahvia. Vierestä löytyy Suomen suurin hiekkalinna, jonka rakentamiseen hiekkataiteilijat käyttävät vuosittain yli 3 miljoonaa kiloa hiekkaa. Satamassa pyöräilijät pääsevät nauttimaan Saimaan näkymistä viihtyisissä kahviloissa ja laivaravintoloissa. Satamatorilla on oiva mahdollisuus testata lappeenrantalaisia erikoisuuksia, eli vety- ja atomi-lihapiirakoita. Tervetuloa pyöräilemään Lappeenrannan kaupunkikierrokselle!